No niin, moista päivää vaan kaikille, tervetuloa mukaan uuden videon pariin. Tänään meillä on tarkoitus kasaa uusi ultimaattinen gaming PC meikäläisille. Tän videon on mahdollistanut MSI, nimittäin on tehty kaupallisissa yhteisössä MSIin kanssa. Ne lähetti mulle nämä uudet osat testiin ja katsotaan vähän minkälainen mylly me saadaan tästä aikaiseksi. Lähdetään kasaamaan konetta. No niin, ensimmäisenä lähdetään tietenkin kotelon kimppuun. MSI lähetti meille tämmösen Gungnir 100 kotelon. Melkein itse lähdetään suoraan avaamaan tätä kotelon, nähdään vähän paremmin, mitä kaikki ominaisuuksia löytyy. Let's go! Mamma sita! Noniin! Nyt saatiin kotelo oikein päin ja siitä nähtäis, että minkä tyyppistä, elikkä ai, Temptation Island löytyy tästä. Joo, ei siis 4mm tempered glassi löytyy tosta. Sehän lähtee sieltä näpäkästi. Okei, laitetaan se tohon. Ja sit laitetaan kotelo vielä. Noin. Jes, nyt me ollaan saatu kotelo pois alta ja nyt olisi tarkoitus lähteä katsoa vähän näitä emolevyprosessoreista. Meillä on vähän muistia ja pari SSDtäkin löytyy. Eli emolevyn toimii MSI tämmönen Creator-malli TRX 40. Ehkä vähän overkill jopa. Nimittäin tästä löytyy 8 ramipaikkaa. Normisti aika monessa pelikoneessa on yleensä 4. Ja sekin on aikaisesti riittävä. Tää tukee 256 gigaa maksimissaan ramia. Eli se on 4 PC-slottia. Sä voit käytännössä laittaa 4 näytönohjaajat kiinni tähän emolevyyn. Mun mielestä se on tosi siistiä. Sitä meitä on tänään tekemään valitettavasti. Mulla ei ole 4 näytönohjaajat laittaa tähän kiinni, mutta se on mahdollista tällä. Seuraavaksi me hyvätään prosessori. Meiltä löytyy ihan älyttömän sairas prosessori. Nimittäin AMD Ryzen Threadripper 3970X. Tää on yli 2000 arvoinen prossu. Jotenka tää pitää varovasti kädessä, ettei mene rikki. Täällä pitäisi pelit pyöriä ja editointi rullata ja streamitkin pyöri kivasti. Niin kokeillaan sitä kohta, laitetaan kiinni se. Ja jes, eli seuraavaksi löytyy muistit. Meillä olisi HyperX Fury 32 giga, eli 2016 kammat löytyy sieltä. CL16, 2666 MHz, eli suht nopeen oloset muistit saatiin myöskin tähän setuppiin messiin. Ja seuraavaksi päästään sitten SSD:n kimppu. Meillä on 2 SSD tähän buildiin. Meillä on ekan löytyy Kingstonin A2000-sarjalainen Terra. Tää on tosiaan M2-mallinen, eli tosiaan vähän pienempi mitä normisti ne SSD on yleisesti aika monet tottunut käyttämään, mutta nopeeta kuin mikä. Jopa 35 kertaa nopeampi kuin vanhat nää tämmöset kovalevyt, mitä aikaisemmin on käytetty. Semmonen, ja sit löytyy vielä Corsairilla tommonen toinen 480-giganen. Myöskin M2, ja todennäköisesti laitetaan tohon Windowsi. Ja tuolle toiselle sitten laitetaan vähän pelejä, kokeillaan niitä vähän, että miten lähtee. Vähän jännittää kieltämättä. Mulla ei ole ikinä ollut näin kallista setupia, edes mun omassa koneessa. Tässä on melkein 1000 emolevyä, yli 2000 prossoni. Kyllä mä vähän jännittää, mutta ei mitään, lähdetään kasaan, katsotaan mitä se tulee. Let's go. Ihan ekana mä otin ton emolevyn pois pussista, jätin sen emon siihen pussin päälle ja siihen lähdettiin kasaan tätä settiä. Tän jälkeen me lähdettiin ottaa noit soketin ruuveja irti. Siellä on 3 kappaletta ruuveja, mitkä pitää löystää, että toi soketti aukeaa kokonaan. Torx-ruuvilla tosiaan toimii, niin se oli vähän erilainen. Me piti vähän metsästää oikeita ruuvaria tuohon, että saatiin se auki. Sitten lähdetään ottaa prosessoinnin pakettiin sieltä kivasti auki. Sieltä lähti kiva viilto. Prosessori käteen sieltä. Vähän jännittäisi vaiheessa ottaa tuollainen pari tonni prosessori kauniiseen käytöseen, mutta kyllä se sieltä kivasti tuli. Sitten laitetaan toi koko setti kiinni, siellä se nyt olisi, kiristetään sen vielä. Laitetaan ruuvit tiukalle, niin ei lähde prosessori liikkeelle. Tällä jälkeen kun saatiin prosessori kiinnitettyä, laitettiin RAM-kammat sinne sisään. Mulla kävi itseasiassa pieni feili tässä, nimittäin mä laitoin ne väärille paikoille aluksi, mutta onneksi me selvittiin tästä ja sain laitettuna ajoissa oikealle paikalle. Tällä jälkeen laitettiin noin M2 kiinni, eli SSD oikealle paikoille. Ruuvataan kiinni, että pysyy paikallaan. Sitten lähdettiin mallaille emolevy oikealle paikalle. Tän jälkeen laitettiin toi vesijäähy, siellä on Corsairin H100i RGB Platinumi, mikä me laitettiin tuonne kiinni. Ruuvataan sen sieltä yläkautta ja tän jälkeen me päästiin laittaa piitahnaa tuohon prossun päälle, että me saadaan se vesijäähy laitettua siihen kiinni ja se tosiaan edistää sitä lämpöä siinä, ettei tuu ihan hirveän kuumaksi toi prosessori, mutta siinä se tois meikän kaunit tahnat. Tämän jälkeen laitetaan se tosiaan vesijäy siihen päälle, kiristetään ruuvit, tadaa, se olisi siinä. No niin, nyt me ollaan tosiaan siinä vaiheessa, me saatiin all in one vesijäyhy tuonne kiinni.
Seuraavaksi power ja powerin virtapiuhat kiinni ja sitten viimeksi varmaan näyttistä ruvetaan laittaa kiinni sinne. Ja sitten alkaa olla koko komeus valmis pitkälti. Mutta jatketaan hommia, katsotaan sitten kohta, että miltä tämä rupeaa näyttää. Sitten laitetaan korsaari poveri kiinni. Meillä on tosiaan RM750X poveri tässä kyseessä. Sieltä ruuvaillaan kiinni se tiukkaan. Sitten laitetaan tuo näyttis. Meillä on näyttiksenä Radeonin RX 5700 XT Gaming X. Sieltä luiskat sisään ja sitten kiristetään vielä pari ruuvia ja sitten ollaan valmiita. Jes! Nyt ollaan tosiaan siinä tilanteessa, että ollaan saatu tää kone toivottavasti valmiiksi. Nimittävänä tää kokeilee ekaa kertaa, että lähteekö tää käyntiin. Nyt on kaikki osat kasassa. Kaikki muut näyttäisi aivan silleen suht ok ja hyvin, niin mä luulen, että ei muuta kuin testata taas suoraan lähteekö ykkösellä kone käyntiin. Tuliko sinne valot? Joo! Woo! Come on! Ainakin lähti ykkösellä käyntiin, jos ei muuta. Kone näyttää ainakin siltä, että pitäisi toimii. Lähdetään hakemaan tosta vähän näyttöä, tarvikkeita, niin lähdetään testaamaan, että miten tää itse mylly oikeesti toimii. Let's mennä! Woo! Nyt ollaan päästä BIOSiin. Kaikki näyttäis suht hyvin skulaavan täällä. Löytyi noi muistit sieltä nätisti, oikee prossukin siellä ja kyllä se taas näyttisikin jossain näkyy ja kaikki näyttää hyvältä. Nyt seuraavaksi meidän olisi tarkoitus laittaa tähän toi Windows, laittaa asentumaan, siinä menee hetken aikaa. Ja sen jälkeen lähdetään vähän asentaa pelejä tonne, kokeillaan vähän miten eri pelit. Tää uusi Warzone, CSGOta, olisiko mitään muutkin vaan tuleeks mieleen, Minecrafti ehkä, en tiedä, voi olla tei. Mutta no ainakin CSGO ja Warzone, niin niitä lähdetään liikkeelle, mutta palataan tossa kohta astialle, niin odotetaan innolla, mitä tästä tulee. Ihan ekana me lähdettiin Fortnitein pariin, lähdetään vähän katsoa, kuinka hyvin Fortti pyörii, benchmarkataan tää, katsotaan vähän minkälaisia FPS-lukemia me saadaan tosiaan tonne. Tuolla vasemmassa yläkulmassa itse näettekin, niin siellä on suora FPS-counteri tuossa alimpana. Sitten ihan ylipäin näette tosiaan näytönohjelman lämmöt. Sen alapuolella myöskin tuon näytönohjelman käyttö, että kuinka paljon tehoa se prosentuaalisesti käyttää myöskin tässä Fortniteissa. Alimmillaan tuo FPS näytti käyvän 125, se on aika heikko lukema näinkin tehokkaalle koneelle. Mulla oli tässä asetukset aika suht lovella, mulla on myös kaikki muut asetukset lovella, paitsi toi Viev Distance meillä oli Epicillä. Eli me käytäisiin tähän vähän pidemmälle vastustajat, mutta kaikki shadowit ja muut detaalit meillä oli aika pitkälti lovella, niin sitä kautta saadaan vähän lisää FPS. Tässä mun gameplayssä ei hirveästi ole kehumista, tossa oli käytännössä koko päivän ensimmäinen vihu, ja me kuoltiin täysin käytännössä saman tien sille. Sitten näette, kuinka ammattilainen buildaa. Tässä on siis Fortnite-ammattilainen kyseessä, eli meikäläinen, kyllä te tiedätte. Sitten nähtiin eka vihu, siellä ammuttiin ihan todella paljon damagea me tehtiin, mutta jostain syystä me ei vaan ole niin kuin saatu vastaan alas. En tiedä mistä syystä, mutta ei vaan tehty tarpeeksi damagea siihen. Mutta siellä me nähdään, sieltä tulee vastaan kylkeä ja tappaa meidät saman tien. Ja ei se oikein putkeen mennyt, mutta tossa me saatiin vähän osviittaa siitä, että kuinka hyvin Fortnite pyörii tolla koneella. Fortnite jälkeen ottiin Warzone-testi, eli tää uusi Call of Dutyn ilmainen Battle Royale-peli. Nähtiin vähän kokeilemaan, että miten tää toimii. Tässä alussa me vähän kokeillaan harjoitusmodea, että miten täällä pyörii ainakin ihan suht okosti. Toki johtuu varmasti siitä myöskin, että täällä hirveästi vastustaja ei ollut. Sitten sen jälkeen, kun oltiin harjoiteltu, päästiin oikeelle servulle kokeilemaan. FPS droppasi aika huolella heti, 125 oli itse tasolla millään jo. Tuolta ylhäältä näette GPU-sakin, se on tällä hetkellä 99%. Eli tää oli ihan täysillä mun näytön ohjelman teho, että se huustossa hoosi annaa, kun mä pelasin, että todella näyttispohjainen peli tää Warzone verrattuna esimerkiksi Fortniteen. Fortniteissa GPU-sakin oli noin 60%, tässä se on 99%, eli tää on todella vaativa näyttispohjainen peli. Tässä näette mun gameplay, otettiin pari fragin alkuun, jonka jälkeen sit tulee noutaa, ja sieltä tuli paremmin pelaa laittaa meidät kullakkiin hakee vauhtia, mutta valitettavasti ei kullakistakaan päästy enää jatkaa peli, mutta ihan ok meni toi peli. Tällä hetkellä mentiin CS:ään vähän benchmarkkailemaan. Me käytettiin CS:n omaa benchmarkkia, mentiin omalle servulle, ei ollut botteja tai mitään siellä servulla. Laitettiin tosiaan bench-alavia start-konsoleen ja se tekee tällaisen periaatteessa testibenchmarkin meille. Tämän avulla me vähän nähdään, kiertää mappia, kuinka paljon se FPS on tuolla ympäri mappia. Deadust 2. meillä oli about 370 keskimäärin toi FPS, joka on omasta mielestä ihan hyvä. Sillä kyllä, se kyllä riittää. Tämän jälkeen me vaihdettiin mappia, mentiin Mirageen, tehdään sama juttu, sama testi siellä, käytetään koko mapin läpi, mentiin tuolta ja hypittiin ja kierreltiin ja tehdään taas se markki. Miragessa yllätys oli
vähän korkeampi FPS, noin 390 oli tässä keskimääräinen FPS. CS mulla oli itse asiassa aika lovella asetukset, pitkälti kaikki, nimittäin CS on muutenkin semmoinen peli, mitä pelaa melkein aina low-asetuksilla. Totta kai Full HD-resoluutiolla mentiin tässä, mutta aika low-asetuksilla mentiin, sen takia tämä FPS on suht korkea. Selkeväettiin katsee, katseessa tuli 320 FPS kaverille. Katse on vähän, toi uusi katse on aika rankka mappi versus mitä se aikaisempi on, että siellä oli FPS vähän alhaisempi kuin Dustissa ja Mirkassa. Tälläkin mentiin ihan kunnon Deathmatch-servulle koittaa ihan oikeiden pelaajien kanssa. Ja tästä mä en muuta benchmarkkiä saanut, kun me nähdään tuolta vasemmasta yläkulmasta, että kyllä se FPS siellä 300 ja 350 kieppeillä aika pitkälti pysyy, että riippuu toki paikasta, kuinka paljon vihuja muita tulee lähelle, niin se droppaa sitä mukaan, mutta aika kivasti toimia CS, kyllä tuolla FPSllä pystyy CS:ää pelaa erittäin hyvin. Jes, nyt on projekti takana, saatiin kone kasattua, saatiin vähän benchmarkattua noita muutamia pelejäkin tuolla uudella koneella. Oli kyllä kiva, oli kyllä todella siisti päästä pelaamaan tuolla, mutta kyllä tuossa huomaa, vaikka tuo oli todella kallis kone, niin se hinta ei aina korreloi suoraan siihen, niin kuin miten se peleissä toimii. Esimerkiksi toi prosessori ja emolevy, molemmat on todella kalliita, mutta taas pelaamisessa niiden se hinta hyöty suhde niin ei ole kyllä mun mielestä vörtti. Eli pelaamiseen tuollainen buildaaminen tai bildi ei välttämättä. Kreatiivi eli luova työ, esimerkiksi editointi, striimaaminen, tämän tyyppisessä jutussa tosta niinku oikeasti prosessoristakin vasta saa niinku sen hyödyn. Joo, todella mielenkiintoinen projekti. Oli tosi kiva päästä kokeilla tällaista. Mä nyt taas yli vuoteen kanssa konetta, jotenka oli ihan hyvä ja mukava vetrestää muistia siltä saralta, mutta iso kiitos MSille ja Kingstonelle, koska mahdollistin tämän ilman heitä, jos on mahdollista. Ja hei, jos sä et ole käynyt seuraavassa mua vielä Twitchissä, niin käy ottamassa haltuun Twitchissä Rapsu 2 R-kirjaa. Meillä siellä löytyy meidän Twitch, mä striimailla sinne 3-4 kertaa viikossa nykyisin. Et jos sua kiinnostaa nähdä mut livenä, siellä mä testaan tota uutta konetta, niin ehdottomasti käy kattaa Rapsu 2 R-kirjaa meillä haltuun Twitch TVstä. Mut tosiaan, jätä like, jos tykkäsit videosta, kommento tonne sun lempparipeli tonne kommenttikenttä alle. Ja tilaa kanava, jos siltä tuntuu, jos haluat nähdä jatkossa samantyyppistä matskua. Tää oli todella siisti projekti, kiitos kaikille, ketkä olitte mukana. Mun puolesta ei oikeastaan muuta, nauttikaa tästä viikosta, nauttikaa elämästä, oikein mukavaa kevään jatkoa ja nähdään ensi videolla. Se on moro!